Right. Niin, kirjuu. 35. No. No niin, nyt tulee päälle. On se paskahousu. Mä käyttää pelkillä... Onko mä käyttää tällä aaviikaa? Täällä maa. Ahaa. Kyrpä tulee. Selästä. Vittu mä sanoo. Älkää. Tulee. Osta piri. Kuka täällä on On toi vittu Marko, Magie. Makee homma. Poikakin saa pelata tällä tosiaan krunkkeli, että modon Modern fanel vittu. Ei saatana. Oot ihan paskas, sä oot ikinä mitään. Haista neekeri vittu. Joo vittu. Aivan. Vissiin tiesit saatana. Ja pissi. Joo vissiin tiesit vitun nekru. Joo ei vittu osunut vittu. Ei vittu. Nyyppää. Nai. Kuulla poikaa. Ai. Pikkupojalla menee tunteisiin. Onks sä joku mieslapsi? Niin vitun mieslapsi. Osuin suhun. Hyvin huomattu. Oot ihan paska. Sä oot täys paska. Iväpö. Pääskivi. Kalvi Kuten tuli. vittu ronkku tulee jostain nurkan takaa vittu. Vittu mä puukutan sut. Se on vielä tullut peliin. Ai ei oo tullu. Älä vittu lähde. Ei. Puukka ei osunut. Vitun paska. Vitun paska, et osunut saat. Mihinkään on OBS-videot sitten tulee? Mulla on minuutin mittainen, 2 minuutin mittainen video. En tosiaan tiedä. En tiedä. Joo. Makea homo. Sitä tuu ikinä mitään. Vittu paska. Koitta saa pelata. No katsotaanpa näitä tilassa, että kuka täällä on ekana ja kuka täällä on vikana. Meikä. Mei, Make on ekana. Kuka siinä välissä? Kuka siinä välissä? Kuka ei vittu sinä? Niin. Kuka on vikana? Minä yritän mennä nyrkkiin. Vitsi veit mun tapoon vittu. No joo, vissiin vetätyt ihan loveille sitten. Vissiä. Viiväämö. Paska. Siitä ei kauheasti. Vittu mä jaksa pelata tällaisen homoajakaan vittu. Vittu häkkää vaan. Eipä ollu. Ovet ei pelaa vittu ilman häkkeitä, paska vittu. Vitu ripakittu dullieskästä. Tässä oot nuubi. Miksi osta Piri lähti? Koska Piri on paska. Sitten voi tulla Antti ja vittu nekro vittu.
Vitun paska. Paska housu. Aika brutaalin kuulosta. Ai niin mä... Oot ihan paska. Jep. Kuka on tilastossa ekana? Mr. Make. Antti Perää. Opa joo. Sitä vittu. Et sä ollut tossa. Mikä duuni? Slängää ja Vuos. Mä tapasin vittu pistoli. Sekä kunnon. No niin se saatanan paska puoli. Jep joo, jep joo, jep joo. Ei. Häh? Mitä? Häh? Sain tapon. Niin, haluatko tää? MP tapo ihan kun nyypä. Häh? Et uskalla tulla esiin. Pushi. Enkä. Pushi, pushi, pushi. No. Oot sä vähän paska? Jep. Ei minä kereen. Vitu paska. Kuka on tilastossa ekana 2000, vähän päälle 2. Hyvä mä. Haista vittu, mä lähden vittuun täältä. Etkä lähe. Et lähe. Tapois nää puukaan enkä tappanut. Joo. Et. Mä kyssäsin. Et osuun. Et kerke osumaan, kun meikä jo kaukana sinusta. This is how we do it. Ei! En minä olisi tiennyt, että tuolla on porrat. Mä aina luulen, että sinne pitää kiikkua. Vitun passa. Sit pelotti tähän liikaa. Nyt olin seinän sisällä. Hyvä ei Nyt olin seinän sisällä. Me kuitenkin Johan vois nyt kyllä lopettaa, kun mekä johtaa. Nössössä. Oh shit, mä tajusin, että mä näin sillä kohdalla. Jep. Ja joo, onneksi et sä oot dominoinut silleen pahasti.